taas kaikki, se olisi Xbox Gamer täällä. Tänään tulisi vähän erilaista videota. Tällainen löytyy täältä ja mullahan on näitä Fortnite-hahmoja ja tällaisia. Ja mulla on näitä hahmoja jo 4 ennen niin kuin ollut. Ja nyt avataan tämä laama. Täällä on 1 hahmo ja jotain kivaa tavaraa. Ja joo. Mä en tiedä, että onko tulossa Fortnite-videoita tälle kanavalle, mutta kuitenkin avataan tää laama täältä. Pohjasta. Jas. Okei, nää tavarat on tällaisissa kaatamalla-pusseissa näköjäänkin. Ja joo, tosiaan. Mun mielestä Fortnite on ihan hyvä peli sillä, että välillä sitä tulee pelailtua. No melkein joka päivä pelaan. Kuitenkin mun lempihahmo varmaan niin Fortniteista skineistä. Mä veikkaisin, tai mä sanoisin kyllä, että se on varmaan Omega. Ja sillain. Mutta tosiaan, täältä tulee paljon palaajaa näköjään. Ja sillain, ja onko siellä vielä jotain? Ja sille on vielä lappu. Sitten tää on kaikki. On siinä jäyspussit, ne on sokea näköjään. Niin, eli joo. Nyt pistetään tää vielä kiinni, koska mä haluan tämän vielä koristeena hyppätä. No nyt se pysyy. Eli tosiaan mä toivoisin, että täältä tulee Tactical Shotgun. Se poistui pelistä, mutta se oli mun lempiase ja näissä jutuissa on Tactical. Tossa näkyy. Ja tosiaan aloitetaan talon sakset. Ja mä toivon, että täältä tulee nyt jotain kivaa näistä jutuista. Mä veikkaan, että täällä on varmaan ase. Ei vittu. No. Joo, täällä on ase. Mikä ase? Mikä ase se oli mä? Ja tää on... Olisiko tää Supermatchin ekan? Joo, taitaa olla. Sitten, eli joo, sitten voidaan roskot pistää tuonne. Sitten, seuraava pussi. Täälläkin on vissiin ase. Juhu. Ja nyt mä toivon, että sieltä tulee Tactical Shotgun. Ja ei, mut haulikko. Se on. Olisiko sitten Combat Shotgun? No kuitenkin haulikko, että haulikot on ihan hyviä ylipäätänsä. Tactical oli paras, mutta no muutenkin haulikot on ihan hyviä ja mikä on se täällä on? Itse asiassa tästä tekee vähän läpi. Musta tuntuu, että on jo sniput. Se saattaa olla snipuks. Kyllä, se on sniper. Ihan siisti kans. Tosiaan täällä tulee jostain sitten se hahmo ja mä ootan, että mikä hahmo se oikein on, mutta niinku mun lempiaseet tossa Fortniteissa on niinku aika nämä haulikot, sitten RPG, mitkäs muut on hyviä? No oikeastaan, ja sit toi Assault Rifle. Mikä täällä nyt oikein on? Mikä olet sinä? Jos tiedätte, että mikä ase tämä on, ja jos tiedätte, että jos sanoo jotain noista väärin, niin kertokaa minulle tuolla kommenttien puolella. Sitten tämäkin on asevarmaa. Hetkinen, onko tää jopa RPG? Joska lensillä. Koska tää on vissiin kans ei oo RPG, näkee sen verran läpi. Onks tää... Tästäkään meillä on ihan voima. En tiedä. En tiedä mitä. Okei, tästä näkee läpi. Tää ei oo ase. Onks tää sellainen backbling juttu? Saattaa olla. Ja sit... Noin. Eli tää on sellainen reppu, tai mikä onkaan. Joo, tää on itse asiassa jopa reppu. Pistää se vaikka tämä tyyppi selkään. Tosiaan täältä tulee se yksi uusi tyyppi ja sillain. Se on sitten kiva, koska uudet tyypit on aina kivoja tietysti. Please, nyt täältä jotain hyvää kamaa. Tactical. Hei, puista Assault Rifle. Hienosti mä puhun, eiks niin? Aivan, okei.
Sitten täältä tulee taas sellainen ihme reku tai joku. Joo, kyllä. Tää on kans joku oikeesti ihan vettä. Tää on aika siisti. Jopa. Se vois mennä tämä tyypis selkää, koska joo, mun mielestä se sopii tälle paljon. Tälle mä en laita mitään selkää. Välttämättä sillä ei oikein saako sillä tämä tässä tiellä. Ase on tuolla, joten tästä voi avata. Nyt se on joku hyvä ase. LPG tai taktikolla tai joku. Ei ollut kumpikaan vissiin. Ei. Taas en tiedä tästä aseesta mitään, että mikä on. Ja tuolla aikaisemmin kun oli tämä sniper, niin onks tää niinku heavy vai mikä toi on, koska mä en ole ihan voimaa. Tää tulee maa. Ja veikkaan, että täältä tulee uusi hahmo, niin mä avaan tän tästä välissä. Ehkä tulee. Eiku, täältä tulee rakennusmateriaaleja tai tällaisia. Tää on kiva. Me voidaan tehdä joku seinäjuttu. Tehdään se tässä välissä. Joo. Noin. Sitten tämä voima menee tähän. Petto. Noin. Ja sitten vielä missä se vika oli tuossa. Olen shokea, joo tiedän. Hetkinen. Mistä just? Ei kun meni. Huppista keikkaa, tämä meni väärää kohtaa. Tää meneekin tähän. Upsi. Yes. Ja sitten vielä tää yksi, joka menee sitten tähän. Koska muita vaihtoehtoja ei ole, paitsi niinku tänne ja sillä, mutta noin. Tällainen ensimmäinen. Se on GG, eli mitä se nyt meinaskaan, en muista enää mitä GG meinaa. Kertokaa mulle kommentissa. Eli täältä nyt, tästäkin näkee läpi, mutta mä en oo aivan varma, että mikäs täällä voisi olla. Please, joku hyvä ase, mä laitan silmätkin. En tiedä. Tää. Mä tiedän tämän, mutta mä en muista tämän nimeä. Kertokaa sekin taas tuolla kommenteissa. Koska en muista noita en muista tuon nimeä. Joo, tosta nimeä. Sitten tuo josta tuonne ja nyt sieltä joku hyvä ase. RPG! Wow! Tää on siisti. Mä nyt vaan niin toivon, että sieltä tulee tactical shotgun. Täällä on taas vissiin rakennusmateriaaleja. Ja näitä on ihan pöytä täynnä nyt. Please, sieltä. No, please, mitä mä en olisi laittanut, mä avaisin sellaista. Joo, siis mä en tiedä mitä tuolta tulee, mutta kuitenkin rakennusmateriaaleja. Mikä tuha siinä mahtaa olla? Tää, ketä tää on? Drift! Tää on mun mielestä, eiks tän nimi on Drift? Joo, on. Tää on siisti hahmo kans. Hetkinen. Meneekö täältä? On pakko tänne mennä tähän. Nyt mä tiedän. Tää menee tällään. Okei. Joo, tosiaan tää on siisti. Mä en oo varma, että onks tää niinku sellainen, että tää on niinku ollut kaupassa aina, vai onks tää niinku jostain Battle Passista. Nykyäänhän on se tällä hetkellä se Marvel-teema, niin mulla on itsellä Battle Pass. Tykkään Marvelista ja Fortnitesta, niin se on hyvä. Että sitten. Ja mä taas unohdin, että tää kuuluu tähän. Tää. Teknisiä ongelmia tällä hetkellä täällä.
tämän sitten myöhemmin, mutta tosiaan nyt täältä se sun näitä sitten, kun se on kokonainen. Joo, jatketaan. Täältä muuten pakko tulla uusi hahmo. Tää on sen verran iso ja tuntuukin siltä, että täällä on uusi hahmo. Täällä on niin se uusi hahmo ja mä toivon, että se on joku tosi hieno hahmo. Ja mä toivon, että se on poika. Ja se on vissiin. Ui, tää on siisti tyyppi. Mikäköhän tän nimi on? Kertokaa kommenteissa tämän nimi. Joo. Itse asiassa pitää se tähän muiden hahmojen viereen. Eikö tuolla mukaan ole omaa sellaista pikäkseä? Hänellä ei ole omaa pikäkseä. Mitä? Tai se on jossain muussa tällaisessa. Tää tuntuu siltä, että täällä olisi minigun ehkä. Koska joo. Oho! Mikä se sieltä? Tuolla. Onko se? Ei vittu. Ja mä käyn nukkaa tuolla alhaalla. Onks tää tuo grenade launcher? Saattais jopa olla grenade launcheri. Sitten on vielä 2 pussia, toinen on täällä. Näyköhän mä vielä siinä kamerassa? Okei. Ja okei, tai selkää saa. Selkää tällainen lysetti. Noin. Onko hänen pikäksi lähtenyt? Tai se on hänen selässä. Mä haluan, sitten on vielä yksi backbling ja se menee hänelle. Hän ei nyt saa, koska tällä on tää bujoni. Sitten sille ei se tällaista nyt tule, mutta kuitenkin. No se on voitteettu mun mielestä ihan hyvä peli sillä, että on joka päivä pelasit. Ja tää kyllä sopii kans ihan tälle jotenkin mun mielestä ainakin. Niin kuin, voin mä sen takia, että tässä on tätä vihreätä ja sellainen kans, mutta joo! Hei! Se oli sitten sellainen. Tää oli niinku vähän kuin Brawl Starsissa nää box opening, mutta oikeassa elämässä ja tällaisia Fortnite-busseja. Mut joo, tosiaan. Kiitti kun katsoit videon. Muista painaa peukkuu, tilata kanava ja painaa kelloa ja kaikki ilmoitukset päälle. Moi moi!